Moi! Mä sain idean tähän videoon yhdeltä teistä ja mun mielestä tää on tosi hyvä aihe monellakin tapaa. Eli tänään mä kerron teille, mitä kaikkea mä oon tehnyt työkseni. Tässä videossa te siis saatte tosi hyvää erilaisiin työpaikkoihin liittyvää sanastoa, te opitte käyttämään mennyttä aikamuotoa ja te näette, miten kertoa omista kokemuksista suomeksi. Okei, ekana yksi mun ensimmäisistä työpaikoista. Mä olin puutarhurina hautausmaalla. Tää oli kesätyö, kun mä olin 16-vuotias ja mun tehtävänä oli siis trimmata puskia, repiä rikkaruohoja ja kastella kukkia haudoilla. Tää oli tosi kiva työ silloin, kun aurinko paistoi ja silloin me usein mentiinkin mun työkaverin kanssa puskien taakse piiloon ottaan aurinkoa. Mutta kun Suomen kesä on mitä on, niin yleensä me tehtiin töitä kaatosateessa, sadevaatteissa ja kumppareissa. Toinen työpaikka, jossa mä oon ollut, on kauppa tai supermarketti, eli tosi iso kauppa, jossa myydään ihan kaikkea ruuasta leluihin. Eli mä pidin lukion jälkeen välivuoden ja tein töitä kerätäkseni rahaa opiskeluja varten. Mä olin siis pääasiassa kaupan kassalla, välillä osastolla ja sit joskus mulla oli vuoroja sen kaupan kahvilassa, mistä mä tykkäsin tosi paljon, koska mä sain tehdä ihania jäätelöannoksia. Ja mä laitoin tietenkin aina ekstra körmävahtoa lapsille. Sitten mun opiskeluaikana mä olin lastenhoitajana. Mä olin töissä sellaisessa firmassa, joka tarjosi lasten kotihoitoa muille firmoille. Eli jos lapsi oli sairaana, vanhempien firma tilasi meiltä lastenhoitajan niin, että vanhemmat pystyivät mennä töihin ja lastenhoitaja tuli sitten pitämään huolta siitä lapsesta. Tää oli tosi hauskaa hommaa, koska periaatteessa mulle maksettiin siitä, että mä leikin koko päivän yhden lapsen kanssa. Mutta tietenkin siinä oli suuri vastuu ja päivät oli pitkiä ja raskaita. Kaikki, joilla on omia lapsia, varmasti tietää, että vaatii tosi paljon energiaa pitää lapsi tyytyväisenä, varsinkin jos sillä lapsella on oksennustauti. Viimeiseksi mun eka koulutusta vastaava työpaikka, mä olin harjoittelijana Euroopan parlamentissa. Eli ennen kuin mä olin meppiavustajana, mä linkkaan tonne videon, missä mä kerron siitä, mä olin Schumann-harjoittelijana energia- ja tutkimusvaliokunnan sihteeristössä. Älkää edes kysykö, miten mä pääsin sinne. Tää oli tosi mahtava harjoittelu, koska me päästiin kaikkiin suljettuihin kokouksiin ja oikeasti näkemään, miten EU-lainsäädäntö toimii. Ja mun työkaverin kanssa me aina etittiin kaikkia mielenkiintoisia tapahtumia ja konferensseja, joissa oli tietenkin ilmaiset ruuat ja juomat. Harjoittelijan palkalla kaikki keinot on sallittuja. No niin, nyt on teidän vuoro kertoa mulle, mitä te teette työksenne, ja suomeksi kiitos. Musta olisi kiinnostava tietää, ketkä mun videoita oikein katsoo, ja olisi kiva oppia tuntea teidät vähän paremmin. Joten kirjoittakaa kommentteihin tai lähettäkää mulle viestiä. Ei muuta tällä kertaa, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, ja nähdään ensi kerralla. Moikka!